Office 365 on nyt liitetty uusi yhteisöllinen palvelu nimeltään Yammer. Ja jotta voimme sitä käyttää, meidän tulee kirjautua Office 365. Yammer tulee avautumaan tästä sovelluspaletista. Juuri nyt menemme selaimen kautta suoraan Yammeriin. Kirjoita siis yammer.com kautta edu.vaasa.fi. Tähän tulee tietoa, mitä voi myös myöhemmin muuttaa profiilisivulta. Mutta vaihdamme ensin käyttöliittymän kielen. Seuraavaksi sinun tulee hyväksyä käyttöehdot. Näitä on hyvä käydä läpi esimerkiksi opettajan kanssa. Ja tässä menemme eteenpäin. Etusivullasi tai täällä aloitussivullasi voi olla paljon viestejä. Tämän takia sinun ei tulisikaan koskaan lähettää viestejä tänne pääsivulle, vaan mene ensin hakemaan koulusi. Ja se tehdään näin. Selaa ryhmiä, löydät koulusi ja lisää. Menemme sen jälkeen koulun sivulle. Tämä on julkinen ryhmä ja kaikki mitä tähän kirjoitat on muiden luettavissa. Ja jos et vielä ole lukenut näitä käyttöehtoja, nyt on hyvä tilaisuus lukea. Ne löytyy täältä alhaalta. Kun haluat kirjoittaa viestin, napsauta tätä ruutua. Tästä näet, kenelle tämä ilmoitus menee. Voit myös lisätä tähän tiedostoja, kuvia tai Word-tiedostoja. Jotta voit myöhemmin löytää näitä viestejä, voit lisätä tähän aiheen, eli voit tagata. Voit luoda kyselyn ja myös tähän voit lisätä tagin. Voit lisätä kehuja, lisää tähän henkilö, jota haluat kehua ja kirjoita, mistä on kyse. Ja täältä löydät tiedostoja. Voit itse myös ladata tänne esimerkiksi kuvia. Varmistut siitä, että sinulla on oikeus ladata esimerkiksi kuvia tänne. Tänne voit lisätä muistiinpanoja. Muistiinpanossa voi olla tekstiä, mutta voit myös linkittää henkilöihin, ulkoisiin verkko-osoitteisiin tai lisätä tiedostoja. Voit myös kirjoittaa tätä muistiinpanoa yhdessä toisen käyttäjän kanssa. Tästä omasta ryhmästä voit hakea ja voit tässä vaikka käyttää näitä käyttämiesi tägejä. Halutessa voit rajoittaa haun tietyille päivämäärille. Voit tykätä näistä viesteistä tai kyselyistä. Voit vastata. Ja voit jakaa niitä edelleen. Lisäksi täällä on muita vaihtoehtoja. Asetuksiin lisäät nimesi. Voit kirjoittaa tietoja. Ja on hyvä, että aina mainitset koulun. Mutta kannattaa aina pohtia, mitä kannattaisi kertoa itsestään. Ovatko kaikki nämä tiedot tärkeitä
muille ihmisille? Vai onko näin, että tuttusi jo tietävät näitä asioita? Ja siinä tapauksessa niitä ei ehkä kannata kertoa. Tiedostot linkistä näet käytetyt tiedostot, eli muistiinpanot, kuvat ja videot. Videoita käyttäessä kannattaa huomioida, että jos tietokoneesi on liitetty EduGest langattomaan verkkoon, videot eivät toistu. Videot toistuvat kyllä kaikissa muissa langattomissa verkoissa, mutta ei tässä vierasverkossa. Ihmiset -valikonalta löydät kaikki käyttäjät, jotka ovat kirjautuneet Jammeriin. Ja ryhmissä löydät kaikki ne koulut ja ryhmät, joita tänne on lisätty. Kun käytämme tällaista yhteisöllistä työkalua, niin kaikista tärkeintä on se, että osaamme käyttäytyä täällä yhtä hyvin kuin siellä luokkahuoneessa.